Morjesta kaikille, tervetuloa minun YouTube-channeliin. Tää on tällainen YouTube-face, jota kaikilla on. Mut joo, tää on minun ensimmäinen series kavereitteni kanssa. Toivottavasti tykkäätte. Tästä tulee varmaan viikoittain, tai yritän tehdä viikoittain. Mut katsotaan mitä tapahtuu. Toivottavasti tykkäät videosta. Nähdään kohta. Moikka moi. Tää on jännä. Jotenkin tuntuu omituiselta. Onko nyt Bedrock-versiot niinku ihan samat jutut kuin Ei. Java? Ei. Mites me tällä kertaa tehdään? Lähdetäänkö me vaan etsiä maailmalta meidän paikkaa ja sitten sen jälkeen aletaan mainaa. Niinku toisinpäin. Joo, voitais tehdä silleen. Joo. Joo. Oho, sorry. No nyt. Puolet koolta. Sorry. Onks tää hyvä mesta vai? Niin, minä menisin sanoa, että kato ylös. Kato tänne suuntaan. Kato. Tuo näyttää vähän litteämmältä, vai onks tuo mistä tuo on meidän spawni? Mä teen ton. Mihin? Lähdäänkö mä yhteen? Tehdään samalla tavalla mitä aikaisemmin. Aloitetaan pienen sellaisen kerulla ja sitten jatketaan sit siitä eteenpäin. Mihin siellä mennään haluat tehdä? Sulla on hämähäkki takana, juokse. Perkele. Nyt on creeperi perässä. Joo, miksi hyppäsit alas? Tuu takas. Tehdäänkö nyt tähän vaan tämmönen pikku hökkeli? Joo. Itse asiassa voit laittaa tähän näin, missä tässä maata oot lähtenyt pois, niin tavallaan puol maan alla. Nonni, saatiin pieni alku. Meidän pitää alkaa farmaamaan myös tässä, että ehkä jos saataisiin vähän siemeniä kerättyä. Mikä on hakea tuolta yhdestä luolasta, kun me käveltiin pikaseen ohi, niin sieltä taisi olla aika hyvin pari ironia, mikä on hakea ne sieltä. Mulle tuli tonne nyt leikkarille tuo. Okei. Se toimii, mahtavaa. Aleksi, se toimii. Paikallistetaan, padataan resursseja. Joo. Mä oon puussa. Mahtavaa. Nyt se tuu tavallaan... Mitä? Hetki pieni. Joo. Nyt koitan selvittää vähän, että mitä minä täällä näen, jotain maamerkkejä. No tuo vissi, en tiedä, onko toi jommankumman nimikyltti, mikä tuolla kaukaisuudessa leijuu. Joo. Siellä näkyy poikia.
Ei Tuo kai. kuulosti Tää ihan on huono peli, kun tässä ei voi pingata. Niin, ois se Ei ihan... pysty pingaa vihollisia, niinku kodissa. Se minä voin suoraan sanoa, että tää on Aleksin vika, että meillä on näin paljon vitun puita. Eikä ole, tää oli tämmönen. Joo, niin. Sano se poliisille. Mitä sä Toni tykkäät mun lippiksestä, millä mä peitän mun pälvikalia? En mä näe mitään saatana lippistä. Häh? Näkeekö Mut- Johnny? Mie näen sinulle Perus. lippiksen. Joo. Niin. Oikeesti? Joo. Mie näen sinulle. Johtuuko se? Ei, mut Johnny siitä? on tommonen skinni. Mitä? Tommonen saatana. Johnny mä näen tommosen skinni, missä on semmonen saatana pääkallo ja joku saatana viitto. Tänään mennään- Just pälvikaljasta paistuu. En tiedä, johtuuko se siitä, että sä pelaat leikkaria. Mikäs meillä on nyt plääninen tässä? Elikkös. Vois pienen No, mä farmin en joka tässä vähän puuta, niin myös on tehty itse jotain. Tuu hakea täältä puuta ja kiveä. Minkä takia sieltä? Tässä sulle Eiks kilven. minne No. tehdä itse Aleksi otti kilven. Otinko? Otit. mitä kilpiä? No nössöä. Tossa. Mitä se just sanoi? Mie en anna sulle enää kilpeä. No niin, mikäs tässä nyt on niinku plääninen? Mie sanoisin, että tehdään pieni sellainen ruokafarmi ja sitten voitais lähteä vaikka mainaan. Eihän tässä kun ongelmana on enemmänkin meidän ruoka, koska niin, me ei olla niitä keräilty niinkään. Meillä ei ole mitään farmiakaan. Jos me mennään maan alle, niin me kuollaan. No joo. Niin minä aloitin tässä tällaisen vaikka pienen ranchin vai tähän näin. Ai. Se- Löit vissiin mua. Mä nyt. Oi, Toni käyttää miekkaa, jesta sentään mikä barbaari. Ei sitä kilpeä muka tarvi Yritit se tappaa meidät. Ei, Tiedätkö, että miekka on surkea. luuran. Jos et halua sitä kilpeä, niin ei sitten. Kilpi on chestissä ja muutat mielen. Mä voin ottaa takas toisen. Sulla on jo. Et se toista tarvitse. Mä otin ehjän. Toni saa käytet. Sisään ajet. No niin, no Tonilla ei kyllä mitään kanavaa oo, mutta voit vaikka kertoa näin niinku itsestäsi jotain. Joo, Jos mitä ei tietysti mikään pakko oo, mutta mieti sitä, että Sony on heittänyt noin samat läpäät jo varmaan 4 kertaa. En mä, tiedä, mä en muista, että puhuinko mä siinä eilen, kun me aloitettiin tätä näin. Niin en muista sanoinko, että meillä vähän tai mulla vähän, kun me nauhoitettiin vissiin 3 jakson verran. Joo, Ihan sanoit. vaan. Mut niinku, mä en muista, Niin, puhuinko mä siinä kyllä, niin. videossa. Niin siinä meni vähän kuvamateriaalit pilalle. Jästäs. Tuli sisälle. Minut isketään takaa. Kannattaa muuten asettaa toi spawnipointti tohon. Käyt sängyssä siis. Pika sänkyvisiitti. Kato. Niin, Katsotaanko me, että se on niin syyä? Mitä? Onks tossa meidän farmi vai? Joo. Tässä on paljon syötävää. Paljon syötävää. Onks toi niinku meidän ruoka? Joo. Oh. Siis me ollaan harvestettu, tai niinku me ollaan kerätty jo pari 13. Et se on tuottosa tää tässä näin. Että kun se on tuolla aitauksessa. Mitä? Onks niinku lemmikki vai? Väänsi Ei vähän vaan, näin ei vaan aitauksessa. se hyppäsi siihen ihan itse. Kymmenen skeleet. Mie yritin lähteä No. etsiä lehmää, Ai. mutta
pimeät. Lähdetään manalle. Mä laitan Tonin muteelle kahta. Mulla on liikaa leikattavaa tässä kahta. Tuo on ihan kauheita kielenkäyttöä. Älä mene sinne, Alex. Totta sinä. No mihin? Eiks mä äsken pitänyt mennä? Minä ootan, että se seuraa minut, kun siellä lähdet vaan omiksesi sinne. Paraskin puhuja. Koska sieltä pysyy minun kärryillä, se ei tarkoita, että minä olen huono. Mennäänpäs niin alas. Joo, lähdetäänpäs alas. En tiedä, mie kuolee joko. Miten? Mulla on täällä 2,5 heittiä. Onko? Onko sulla mitään ruokatilanne? 2 mennyt Tässä. Ja. ruokarakannossa. Vissiikään. Joo, ei. Et oo ottanut sitä. Mennyt. Tässä on ruokaa. Missä me? Ei minullakaan paljon ei me kauan pysty varmaan tätä tekee. Joo, voitaisiin alkaa mennä alaspäin. Katsotaan. Mikä on vaikka hakea tuolta koolia ja sitten... Mulla tortsei tommonen 53 tossa kannassa. Itelläkin on 32. Tekeekö tää kuparille mitään? Ei oikein. Rakennusmateriaalia. Eihän siinä oikein Ja. muuta. Ja sit expaa silleen, että poltat ne, mut eipä nyt hirveesti muuta. No. Mut joo, niinku et nyt sit viime jaksossa Toni kertonut itsestäsi mitään, et jos kiinnostaa, niin voi puhua. Sanavapaa. Meillä on 23V Lappeenrannasta. Lähtöisin ihan alkujaan Oulusta ja asunut miltei koko elämäni Lappeenrannassa ja käynyt samat koulut mitä Aleksi. Ja samalla luokalla on tunnettu päiväkodista asti samoin niin kuin Sonin kanssa ja rakennusalan on käynyt ja tällä hetkellä olen miettinyt vähän alan vaihtoa, kun rakennusalan työtilanne on tällä hetkellä aika heikko. Niin sen semmoista. Harrastuksena tykkään pelailla ja silloin tällöin käy pelaamassa jalkapalloa ja sun muuta pallopelejä niin kuin tykkään pelailla. Kyllä. Sullahan ei mitään kanavaa ole, mutta... Joo, ei ole mitään kanavaa. Että mä Ei vielä. No, ei. Eikä varmaan Niin. lähitulevaisuudessakaan tule olemaan. Että ei sitä tiedä, jos se jossain vaiheessa sitten innostuu itsekin, mutta tällä hetkellä ei ole oikein mielenkiintoa vielä tuommoiseen itsellä lähteä, mutta ajattelin tälleen tulla pyörähtämään. Pääsee pitkästä aikaa kaverittikin kanssa pelailemaan. Varmaan Tonia tullaan näkemään samalla servulla tässä. Useamminkin. Muista milloin viimeksi olisin päässyt niin kavereiden kanssa pelaamaan silleen ihan kunnolla, että ihan mieluusti tänne niin kuin näin servuille tuun pelailemaan. Kyllä. Mitä enemmän porukkaa servulla, niin sen parempi. Näin se. Sitten voi vetää kunnon työjaonkin. Itse ei tarvitse pelata ollenkaan. Mä voin vaan katsella. Ne vaan spektaamaan, laittaa kontenttia. Jep. Heittää parit huonot läpäät ja argonit sinne väliin. Ai, siellä käyt heittämässä. Kattele. En tiedä, onko Joni vielä löytänyt jostain, mutta mistä mä näen korkeuden. Ei, mistä Ui, sano. Oho. Noniin. Kilpi olisi ollut sellainen, mikä olisi ehkä pelastanut sinut, olisi
suorastaan sanoen. Mitä se tekee valoisella? Tuo koordinaatit, en tiedä miten ne toimii ollenkaan. Tietääks Toni? Näkyykö tässä Mä leikkari? en tosta Kyllä tiedä. näkyy. Kyllä ne näkyy, mutta mä en tiedä miten ne näkyy niinku. Hetki. Mä en tosta Miten Toni räjähti? No en tiedä, siis se oli ihan valoisassa se. Lähdin käymään pihalla hakkaamassa puuta. Ajattelin tehdä nopea crafting Oisit sanonut, table, mutta minulla on aika paljon puut mukana. no en enää ajatellut. Tuo Aleksi minunkaan. Millä löysin luolan. Aha. Joo. Mites onks sulla crafting table mukaan? Itellä on. Joo, no haluatko laittaa hetkeksi maahan? Mä en jaksa nyt väsätä. Se on täällä. Minun tunnelissa. No joo, ihan jees. Mites äijillä meni viikonloppu? No, mulla meni ihan jees. Ei nyt sen ihmeen. Vähän voisit korkeammaksi tehdä. Et se niitä tarvi. Onko sulla Iron Pickaxe? On. Ei. Ei, no, tässä on. Ole hyvä. Mä nyt Sitten kun Toni tulee, niin sekin voi saa yhden. nyt on aina sanotaanko vähän. Mä en suoraan sanottuna Hävyks? hyvin. Kun mulla on tämmönen kultakalan muisti tämmöisessä. Mä en muista yhtään mihin tästä veti vennyt. Se on meidän talon takana. Meet suoraan vaan. Joo, mä tulin talon takalta, mutta mä nyt on jossain ihan. Okei, no mitun. Se on ihan täsmälleen samanlainen kuin Aleksi. Se on kun ei keskity. Se on kato, kun mä joudun juoksemaan sun perässä aina, niin sen takia mä en ikin muista. Mutta jos mä Joo. menisin ekana, niin sit mä muistaisin. Mä nyt etin se talo tätä uudestaan. Mä Joo. menen sinne takaisin. Muistan vielä. Sen löydän. Nyt löytyi talo tuolta. Sitten täältä. Mä muistan, että täällä jossain puistotyössä pitää. No niin, nyt mä näen. Löytyy. Tiedätkö, minä vihaan hämähä näitä luurankoja. Aivan kauheeta. Niin jo. Sä löysit näin ison mestan. Mä vähän jo, Totta niin. mä vähän jo tutkiskelin siellä. Kato miten paljon. Mitä? Ihan älyttömästi luurankoja. Tää näin paljon. Noniin, ootas, miennän sulle sun kamat. Tässä on sulle pickaxe. No. Okei, tossa on sun miekka. Joo. Minkä takia sulla on puiset tavarat täällä? Ai jestas. No kun mä nyt alkuun vaan tein silloin. Ne jäi sinne. Joo, miennän sulle vaikka tästä 6 puuta ja saat vaikka nuo cobblestoneit ja mitä muut sulla oli? Soihtuja. Oisko siinä? Aika lailla. No niin, lähetäs. Vois ottaa tän tästä. Sitten just meinasin tekin niitä. Joo, lähdetään takas alas. Mä teen täällä tämmöstä pikku reittiä jo tänne ihan alas. No niin, mahtavaa. Ois se vesikin se yksi vaihtoehto, mutta mun mielestä tää on niin perseestä tulla ylös. Niin, missä on se pelkästään yksi blokki. Ne on se. Niin. Niin yleensä teen sen silleen, koska... Toni, tuu takas. Aleksi on tuolla päin veden alla. Vissiin. Onko? En oo veden alla, tulkaa sit vähän eteenpäin sit vedestä. Niin. Poistaa tuossa tuon kamera. Siinä on semmonen kolo, mistä pääsee.
Juu. alaspäin. Minä näin täällä Ironin, minä menen sen Mä luo. kävin hakemassa. Ai, ja se veden toisella puolella. Mm. Ethän, minä näen sen. Ai joo, okei. Ai joo. Selvä. Mä nyt kyllä kadotin sen. Eiks tästä muka pääse sinne enää? Ei näköjään. Nyt pitää mennä täältä. Olikos nuo mustikkaat vihamielisiä? Ei. Jos sen tapaa, niin se saa sellaisen säkin ja sitten se pystyy tavallaan värjäämään kyltin. Ajattelin vaan, että jos veden kautta mennä, Juu, hyökkäys pystyy näkin mennä. sitä.